Joonas Jalvanti, se olisi aika lähteä vähän pidemmälle retkelle. Mitkä on tunnelmat reissun alla? No hyvät tunnelmat. Tässä on alkuviikko reenattu laadukkaasti ja vähän huilattukin enemmän. Lataatu akkuja tähän kahden pelin rupeamaan. Että hyvillä fiiliksillä koko joukkue. Miten Henkko suhtaudut siihen, että näille pidemmille reissuille lähdetään jo pelipäivää edeltävänä päivänä? No itse kyllä tykkään siitä, että päästään sinne jo pelipäivän aamuna siellä ollaan jäällä ja ei tule sitä matkustamista siinä ennen peliä. Että kyllä tämä on ihan hyvä juttu itselle. Eilen kuultiin kahden kotipelin siirrosta myöhempiin ajankohtiin, niin miten joukkueessa otettiin uutinen vastaan? No eipä siinä se ihmeempiä. Että tätä vähän oltiin odoteltukin, että tämmöisiä voi tulla ja eipä siinä montaa peliä siirtynyt ja että sen mukaan sitten mennään, että milloin ne pelit on. Että ei se sen ihmeempiä fiiliksiä muuttanut. Pelikanssa on voittanut viimeisestä 10 pelistä 9, niin avaa lopuksi vielä vähän lentokelin taustoja. No kyllähän se on laadukas työ tuolla reeneissä ja sitten ollaan saatu peleissäkin sitä esille, että ja sitten välillä, kun on ollut vaikeampia pelejä, niin silti ollaan pystytty sitkeästi voittamaan ja taistelee voitosta. Että se kyllä niin kuin on kuvastanut sitä, että ei aina oltu ihan parhaimmillaan, mutta silti ollaan pystytty kaivamaan se voitto sieltä. Ja se on kyllä niin kuin tietysti pitänyt hyvää fiilistä joukkueessa, mutta näyttänyt myös joukkueen luonnetta, että sitä löytyy kyllä. Kiitos.